Tervehdys. Olemme täällä SciGatein pisteellä Cisco Connectissa ja tulin haastattelemaan vähän siitä pilvipalveluihin liittyen, minkälaisia haasteita teidän asiakkailla on ja miten te pyritte niitä ratkaisemaan? Hyvin usein on tiettyjä haasteita olemassa. Järjestelmät ovat vanhentuneet, pitäisi uusia. Ja asiakkaat alkaa miettimään, onko tämä perinteinen tapa hankkia uusia laitteistoja, palvelimia sun muuta se oikea, vai löytyisikö muitakin vaihtoehtoja. Ja siinä tapauksessa usein tuodaan esille, että mahdollisuus on käyttää hyödyntää julkisen palvelun ja pilviratkaisuja, josta löytyy hyvin monipuolisia toteutuksia.